No niin, tarvitsi kaikille, mä oon koossu 007. Nyt mä pistän teille tämmösen Fortnite-piilosvideon taas. Ja tää on vaan tämmönen video, missä mä pelasin mun kaveriporukan kanssa taas piilosta. Että toivottavasti pidätte. Jos te haluatte lisää piilosvideoita, niin muistakaa, että tykkäystä. Koitetaan saada tälle videolle 500 tykkäystä. Ja näitä videoita ei tuu ihan joka päivä, mutta mä yritän ehkä pistää kerran viikkoon ehkä tämmösen, koska te pidätte näistä. Se oli niinku tosi kiva nähdä, kuinka paljon te piditte tästä niinku mapista ja tästä videoista. Tai siitä videosta, minkä mä pistin viimeksi. Tosi kiva nähdä, että muistakaa, että tykkäys, jos pidätte, haluatte nähdä lisää. Ja mä julkaisin tämän mapin nyt, ja me vähän muokattiin tota mappia siitä viime videosta, että näette sitten tällä videolla, että tämä mappi on vähän muuttunut. Että joo, ja sitten toi mapin koodi on nytten deskissä, että voitte käydä itse pelaamassa tätä. Ja jos teillä on jotain ehdotuksia tähän mapin muutoksiin, niin voitte kertoa kommenteissa, niin katsotaan, jos sitten joskus sitten muutettaisiin jotain sitten teidän kommenttien avulla, että jos te keksitte jotain hyviä ideoita. Ja jos haluatte tukea mun videoiden tekemisiin, niin käyttäkää Fortnitein tuolla itemshopissa mun supporta creator-koodia kossu-007, näkyy tuossa näytöllä kaikki isolla. Ja niin, että tuette mun näiden videoiden tekemisiin, jos käytätte sitä koodia, ostatte Fortnite itemshopista jotain. Et kiitti kaikille oikeesti, kiitti paljon positiivista palautteesta, kiitti kaikille, jotka oli tällä videolla mukana, käykää tsekkaan ne linkkideskissä siinä. Ja ei mulla mitään muuta, että toivottavasti pidätte videosta, mä oon koossu 007, nähdään seuraavalla videolla tai streamillä. Minnehän se R-Hearts meni? Moi! Moi! Sinne kaatteet mennä. Juke. No, no, honey, I'm good. I'm gonna be a rappy sooner. Vittu toi nauro oikeesti. Hei. Vittuleta. Ei, mä sulle ei vihtule. Mä vaan tykkään tossa sun naurusta, saatana, kun se kuulostaa oikeesti siltä, että se on saatana aito ilo. Vittu! Ei vittu on kusipää! Mä vielä unta! Vittu vielä kato vaan, kun kossu tulee, sit se jää jumiin siihen, sit voi pois! Mä vaan nää häikee siinä. Ei saatana. Se on täällä nalle seinällä, se on ison nalle luona häke. Tuu vastaan, tornien luo. Ah, joo, tornien luo. Tää ei voi jo makaava, eikö siis niinku seisomaan. Joku niistä. No niin, Jooniks vielä. Jooniks on jano. Ah. Hei täällä, juoksi, Joonis. Ärrätsi, ärrätsi, hyppää kaupalle. Puurakennuksella ärrätsi. Hyppää alas. Se on tosi yläpuolella. Miten se tohon päätyi? Sinä vittu renki. Tiputti alas sitten se. Poro. Lakastu. Ai, Jooniks kuoli. No niin. Mua panettaa ja kumottaa. Mun nenästä tulee liekkiä. Mä juon! Mä juon! Oi juma, sinä et löydä minua alakerrasta. Juma joo. Fuck, mä jäin jumiin tähän rekkaan. Fuck, mä jäin. No joo, sen nyt kuitenkaan. Tervepä terve! Ei mä jumista. Häke, pikku kauppa, rekka, sai, jäsen, mä saisin. Missä R-Hart sä oot? En kerro, te ette löyä mua. Toi naure. Missä? Turpa kiinni. Missä sä dirtti oot? No, missä me ollaan? Eikö niissä sanoit sä? Missä me ollaan? No ei kun mä laitin, jos se kerran näki. R-Hart, jos sen keskitalolla. Hello! Se oli keskitalolla. Ei, se on keskitalolla. Se juoksee. Keskitalo, keskikerros. Kuolee ihan just. Ei! Alakerta hakee, alakerta. Blokkaa ovi. Nyt! No, te liitte mun. Ei! Mä blokkasin itteni. Mä tapettiin toinen. Blokkasin itteni.
Miten niin? Erhard, seuraa mua. What the fuck? Aha. Se tippuu alas. Moi. Got him! Ootteko valmiita? Oh. Ei ihan just. Hetkinen, mulla ei... No fuck it, mulla ei oo chuk-chuki nyt. Ehkä mä pärjään. Ei mitä tää on? Hei moro tyypit! Moro naapurit! Moro, mikä äijä! Ei mikä äijä! Joo, mä tuun etsimään vaan. Vähän ryypätään tän Akan kans täällä. Antakaa minun laulaa loistuva laulu. Hopeinen kuu, merelle kuu. Niin, mutta no yhdet on aalto paikalla muuten. Ootteks te vieläkin siellä, Erhards? Sieltä vaan kurkkaa. Me ollaan niinku, me ollaan vessas. Joo, mä näen teet. Sun pää näkyy jo. Ai. No, ne ees tarkoitus. No, löytikö Jooniks jotakin? No, mitä sä löysit? Erhards! Erhards! Kerro Jooniks, mitä sä löysit? Näet sä, missä mä oon? Reiden, menet! Ai, hyvä diltti. Ai. Mä olin vähän pihalla. Ai. Rauhautuu nyt vähän. Ei kun mua kiiottaa. Mä huomaan. Muistat sanoa hänestä, että ne on homo. Mä tiiän, että totta täällä. Hei! Jooniks, sä olit oikeassa, missä ne... Jooniks... Käy vaan hakee ne yhdet sieltä, sä tiedät mistä ne on. Et sä voi kuitenkaan nappaa mua, koska jos sä meet hakee mua, niin sit mä lähden karkuun. No joo, totta. Erhard. Se tietää. Ei se mitään tiedä. Ei se mitään. No vieläkin ihmisen, että Jooniks ei ole löytänyt. Ei se tiedä, miten se pääsee tänne. Se on Jooniks. Tietää se. Jooniks tietää kaikki. Run! Älkää kulka falli. Oh. Joo, oh, pysy vaan. Peittää vaan Erhardsi. Pysy vaan. Talleseni, me pääsemme tästä yhdessä läpi. Ei. Hardi juoksee. Kosso, et sä nyt oikein. Mitä? Vittu, kuulot ihan niinku ladata tuolla käynnistysvaikeuksin. Kosso on käynyt hakea sen arkoa. Toinen. Enkä hei, Erhards, moro. En oo, en mä ainakaan Erhardsin vieressä. No. Pakko oli hakea se, mä ajattelin täsli jotain, mutta mä tajusin, että mä voin olla pilossa. Erhards, se voiko se puskaa paikkaa, puskalabyrinttiin. Ketä jahtaa ja ketkä on? Mä jahtaan. Jooni se Erhards jahtaa. Okei. Mä oon täällä mun Nalle-ystäväni kanssa, vietämme laatuaikaa. Nalle-ystävä? Mikä? Onks sä oikein missä? Mulla on Nalle-ystävä täällä. Voi vitun Erhards. Niin sä katos. Voi vittu mikä rotta. Sitten on pakko sanoa, musta teki Seppo Rätysen, että Saksa on paskamaa. Miten? Saksan kieli on kiva. Miten tää liittyy mitenkään? Me sisältä. Se liittyy aika helppo kaikkiin. Näin se! Miten sä selvii sitten? Tapoit sä se! Näet, mä tiedän. Ei, se on yksinkertaisuus ja kaunista, hei. Vejooniks, juokse, Vejooniks, kovasti juokse, uhu, vähän. Ei! No, juokse. Se ei varmaan se nähnyt. Juokse. Missä se, hetkinen, onks heke täällä katolla? Varro toinenkin tulee. Juokse. Mun tutkanalle auttaa aina mua. Mä oon päästy fuck boy. Torniin? Joo. Se ei voi tulla mua vastaan, mä tiiin. Voi paska! Mä missasin! Mä tollasta tiennyt! Mitä toi ihana toi Robea, niin fuck! Heke on täällä sinisessä talossa ihan varmaa, Erhard. Ootko ihan varmaa? Se on minä, älä mulle! Nyt ei valitettavasti kyllä näy karvasia perseitä. Missä helvetissä sä oot? Se on niinku tällä alueella kyllä, koska se... Hyvä, joka sun juoksi jo sinne, niin sinne suuntaan. Vittu sun kanssa. Mä löysin moi! Sen. Moi! Terve! Niin ja mä unohdin täällä. It's over Anakin! I have the high ground! Jaa! Mitä se tonttu tyttö nyt tekee siellä? Yrittää tulla hakee mua. Rexi! Mä sen? Niin!
saapui, aloin juomaan jugjugia. Isoa juomaa. Joo, mä näen. Pui vittu läpää. Niin sit mä näen Jooniksin täällä. Se ei oo liikkunut koko saatanan peli aikana. Näit sä mut. Tiedätte, näit sä mut. Hei, fuck you. En. Kuitenkin vittu näit. Heippa. Aa, siinä. Ai nyt mä näen Roopan vittu sutkin. Oot sä samassa paikassa kuin viimeks. Hello! Missä Jooniks on? No, se on en vähän... Tyyjä. Vähän mutkikkaammassa paikassa. Onko se siellä niinku... No, Erhard juoksee siellä henkensä edessä. Se on se, että sinäkin juoksisit. Onko se semmosessa paikassa... Jesus Christ! Miten sä olet teet juokset, saatana? Eikö sä et sanonut mitään? Kiitti, Hege. Mä sanoin, että juokset, saatana. Tulitte teet juokset. Kuulitteko te, että Hege sanoi, että juokset, saatana? En oo varma. Ei. 4-5 noin tulos. Saatana. Aina pitää kattoo se ensimmäinen. Mikä pörähti? Voi saata! Voi perse. Juokse Hege, juokse. Hyvä parkour. Mitä? Vittu! Hege eppä suoraan sen syliin. Erhard. No? Mitä menee? Ihan jees. Mitä sä oot tehdä? Miten vitussa? Aha, oh, indie, fuck. Jee, se missas. Jooneks, onks tippeä? Oh, I see. Jatka munkin tulla. Onko tik tippeä? Aikaa pistä. Miten sä oot kuollu? Koska asiat. Etkö nää? Et on sokke tää. Toi on aika huono piilo. Ai, miss mä oon? Ei, kun toi, mistä toi yks on. Kittu. Erhard's bamboozled. Tein uuden korkeusennyksen tippuessa. Missä koossa voi olla? Kannattaa ottaa huomioon, että mä oon tämmöisellä hyvällä piilolla. No sehän vittu kertoo paljon se. Joo, sitten tää vähän vanhan näköinen paikka, missä mä oon. Pyhä kolminaisuus, onko se olemassa? Joo. Mistä on enää olemassa? Housuissas. Onko? No joo. Eli et saa niinku hitti. Eikö se on pyhä kaksinaisuus, kun se on 12 palleroa? No mut se yks on. Onko sulla 12 palleja? On. Parastossa. Pam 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 pam. Bring me a dick. Pakkaa sut paskaks. Tön tön tön. Teidän kommunikaatio teidän tiimillä aika hyvä. On. Mitä mä nyt tekisin? Mihin sä katosit? Mä kuulen sit mun takana kyllä. Fuck! Vittu! Ei se pääse sieltä pois helposti. Vittu, se ei voi eteen, saatana. Oh, no, mä en nähnyt, että aidan takaa tekijä oli siinä. Kätti.